Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Okei, tässä on nyt Suomen selviytyjät ohjelma kyseessä ja meidät on äsken tiputettu lentokoneesta laskuvarjoilla, mutta ikävä kyllä meidän pääkamera hajosi siinä rytäkässä, eli me laskeuduttiin tänne Suomen erämaahan ja täällä on todella tiheätä tää kasvusto. Meillä oli hirveästi vaikeuksia tämän laskeutumisen kanssa, mutta nyt ollaan turvallisesti maassa ja meillä on täällä 3 selviytyjää, me kuvataan teille jaksoa, eli tässä on Bear ja tässä on kapteeni Dave. Yes. Ja mä oon sitten Torsti monivamma. Ja tää vaikuttaa tosi vaaralliselle paikalle, niin kuin Suomen erämaa on, eli täällä jo kapteeni Dave ja Beari löysi puun rungosta vähän huolestuttavia jälkiä. En tiedä, onko ollut karhu tai joku vastaava kyseessä, ja me ollaan löydetty täällä jätöksiäkin villieläimiltä. Katsotaan miten tästä homma etenee. Ja näinhän se oli, että kun äsken puhuttiin niistä villieläimistä, niin täällä on tosiaan iso tassunjälki ja täällä tämmönen tuore kasa, että tää on varmaan joku puuma on ollut kyseessä, että ei hyvälle vaikuta vaarallisia paikkoja. Ja meillä ei tosiaan mitään apuvälineitä ole mukana, eli ei ravintoa. Ei ravintoa, ei mitään nykyaikaisia elektroniikkavälineitä, millä voitaisiin ottaa yhteyttä. Meidän pitää nyt löytää ruoka täältä erämaasta ihan itse meidän oman yleistiedon ja perustietojen avulla. Katsotaan miten käy. Tällä hetkellä meillä ei ole sijainnista tietoa, mutta katsotaan miten pärjätään. Okei, nyt ollaan veikkaisin, että noin 4-5 kilometriä jo tultu. Mennyt useampia tunteja tässä. Nyt kapteeni Dave oli tehnyt jonkun havainnon. Mitäs sä olit nähnyt äsken tuolla metsässä? No mä näin villisika, se tuli mua päin kävelemään. Villisika käveli sua päin. Tuliko se 2 jalalla? Tuli. Oliko sillä lenkkarit? Ei, kun se katsoi mua kyllä vihasena. Vihasena katto, joo. Tää on justiin tätä suomalaista erämaata. Täällä on koko ajan, saa olla tarkkana. Ja täällä huomataan roikkuu villisiä hiuksia. Villisiä hiuksia puussa. Eli ne on tosi käteviä. Täällä Suomessa noin villisiä osaa kiivetä puuhun ja käyttää jopa elektroniikkaa tarpeen tulle. Mut katsotaan miten homma jatkuu tästä. Onneksi mulla on nää erätietäjät kapteeni Dave ja Beari täällä, että muuten voisi olla aika pitkä viikonloppu. Okei, kapteeni Dave, mitäs sä löysit täältä? Voiko sä näyttää tarkemmin? No, tässä on vauvakarhu jälki. Joo, eli sen näkee siinä, että siinä on tuommoinen iso tassun painaama ja sitten joo, tässä näin ja sitten 3 varvasta ja toi ulomainen varvas on selvästi erillään. Siinä on semmonen ihopoimu varmaan välissä. Ne on kehittynyt täällä Suomen erämaissa vähän omaksi lajikseen. Ei mitään vastaavaa mitä maailmalta löytyy. Todella erikoista. Kyllä, jatketaan matkaa vaan. Oho. Tuolla on avomaata.
Okei, siellä on joku suo ja siellä on hirvensarvet, eikö? Iskä, pitää tehdä merkki, että me ollaan nähty tässä tällainen karhunjälki, että joku tietää, että täällä me ollaan oltu. Kyllä, aivan oikein, hyvä. Ja joku on pannut tähän. Joo, ne hirvensarvet menee siihen. Joo. Eli tää on ollut tämmönen yksarvinen hirvi. Wow, huomaatte, että täällä on vaarallisia paikkoja. Täällä on jäätikköjä, täällä on yllättäviä korkeuseroja. Saattaa tulla koska vaan. Ahaa! Nyt me ollaan ilmeisesti jossain erikoisessa paikassa. Täällä menee auto. Heilutetaan! Hei! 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 Ei ne huomaa. Pahus! Tää on justiin tätä. Eli niinku haaksi rikkoutuneetkin, ne saattaa olla jossain saarella tai veneessä ajelehtimassa. Veneitä menee ohi. Ne luulee, että me ollaan jotain turisteja ja ne vaan heiluttelee takas. Ei mitään muuta kuin uutta matoa koukkuun vaan. Eli nyt täältä löytyy metsästä, oksasta roikkumasta, niin Bear ja kapteeni Dave löysi tommosen punaisen merkin. Me ei varsinaisesti nyt tiedetä, että mikä se on, mikä siinä on kyseessä. Se voi olla, että joku, joka on aikaisemmin ollut eksyneenä täällä erämaassa, niin on jättänyt merkin itselleen. Tai se voi olla punahilkan rusetti. Ja täällä oli joku tunnuslevy. En tiedä, todella erikoista. Tää on niin vanha. Tää on varmaan 50-60 vuotta vanha. Jep. Mä taisin löytää majan, minkä voi panna kehteen. Ahaa, okei. Kapteeni Dave uskoo löytäneensä nyt hyvän majapaikan, mutta tää on todella huonossa paikassa ehkä nyt tällä hetkellä. Täällä on ollut koko ajan merkkejä villieläimistä. Ja me ollaan nyt tämmöisessä katvepaikassa, että ehkä meidän pitäisi kuitenkin yrittää etsiä vielä vähän parempi paikka. Jatketaan vielä matkaa, mutta menee todella mielenkiintoiseksi tää reissu. Okei, päivä 2 ja me eilen illalla rakennettiin tämmönen laavu. Kapteeni Dave ja Beari olivat todella tehokkaita. Ennen lumimyrskyä niin ne teki laavun kautta majan tänne, että me selvittiin yön, mutta nyt rupeaa olemaan energiat todella vähis. Me ei olla syöty yli vuorokauteen mitään. Ja kaikkihan tietää, että kun ollaan ilman ravintoa, ilman nestettä, niin kuinka nopeasti ihminen menee huonoon kuntoon. Et nyt olisi pakko löytää jotain. Katsotaan mitä me keksitään. Vähän huono olla, kun mä en oo syönyt mitään. Joo, mä ymmärrän. Kokeillaan kehittää nyt jotain. Mä uskon, että me löydetään täältä luonnon omaa ruokaa jollain lailla. Täällähän on nyt riistaeläimet todella vähissä. Ja meillä ei ole mitään niinku tulentekovälineitä. Me ei ole saatu nuotio pystyyn. Me ollaan hytisty täällä koko yö. Ja, Mut mennään kattoon tuolta, jos me pystytään kehittämään jotain ruokaa. Ja aina vaan muuttuu oudommaksi. Eli me löydettiin täältä joku tämmönen vanha ranneke. Mä uskon, että on ollut joskus vanhaa merenpohjaa. Ja täällä on ollut monta vuotta sitten jotkut festarit. Ja täältä on jäänyt jonkun tommonen ranneke tänne. Täällä selvästi on jotakin asumusta ollut ennen. Täällä on ollut jotain asumusta ennen, eli tuolla näkyy jotain vanhoja raunioita. Voi olla, että se on kangastuskin, en tiedä. Mutta että täällä on joskus asunut jotain kauppiaita ihmisiä. Tuolla näyttää menevän auto, mutta se on kangastus. Ja nyt mennään näyttämään sitä ruokaa kyllä. Nyt on kriittiset paikat. Mitä kapteeni Dave? Näyttää kyllä, että on 1000 vuotta sitten, kun noi talot on ollut kunnossa. Se on ranneke. Joo, kyllä. Näin on. Mitä materiaalia se tuntuu olevan? Kumia. Ja se on todella mielenkiintoista, että se tuntuu olevan kumia, joka on keksitty tässä viimeisen 100 vuoden aikana. Tuossa on joku kuva ja lukeekin. Oho, mutta toi on todella vanha, 500 vuotta vähintään. Jep. Mutta mä luulen, että... Ja Bear ja kapteeni Dave löysi täältä jotain merkkejä puurungosta. Näitä on enemmänkin täällä.
Tää on todella outoa. Me ollaan, ehkä saattaa olla jonkun heimon alueella. Todella jännittävät paikat, pelottaa. Äsken tuolla meni lentokone taivaalla. Vielä kuuluu se ääni, me yritettiin heiluttaa, mutta se oli varmaan joku halpalentoyhtiö, nehän ei voi ottaa kyytiin ketään ylimääräistä. Mä näen tuolla jonkun majan vielä. Okei. Tuntuu todella oudolta, että täällä on ollut asutusta. Me ollaan siis ihan keskellä ei mitään. Mutta ruokaa pitäisi nyt löytää todella nopeasti. Me ollaan kyllä ihan keskellä tätä erämaan metsää ja tosi vaarallista metsää, missä on kyllä villieläimiä, niin jossakin tulee aina villisikoja, niin en mä tiedä mihinkä ne aina lähtee. Ne on kyllä kenkkuja ne villisijat. Niin, me ollaan nähty vaikka kuinka monta johtolankaa villieläimistä, mutta ei niitä nyt vaan näy ja löydy mistään. Mä näin äsken tuollaisen panteri. Panterin näitä? Jep. Okei, ne on todella yleisiä täällä Suomen erämaassa. Se on musta panteri. Musta pantteri, joo, ne on niitä pahimpia. Sitten tulee vaaleanpunainen ja sit on keltainen. Ja vihreä pantteri, se on kans aika paha. Mut siis musta ja vaaleanpunainen on ne pahimmat. Se vaaleanpunainen on tosi juonikas. Sehän kävelee 2 tassulla. Ja osaa naamioitua tarpeen tulle. Mut okei, jatketaan matkaa. Nyt tuli pieni seinä vastaan, eli energiat loppu täysin. Tehtiin nyt vasurilla, tästä kuitenkin rakennettiin maja. Kapteeni Dave ja BR on aivan loppu. Huomattiin vaan, että tehtiin vähän liian pieni maja tästä, että mä tein sitten oman tohon vähän matkan päähän oman majan. Ja muutenkin, että Dave ja Mä käyn tarkistamaan, että eihän siellä on villisikoja. Okei, tsekkaapa. PR on aika kovia kuorsaamaan, niin ehkä siltäkin kannalta oli sit parempi, että mä tein oman majan tohon. Mut tosiaan. Mitä tossa on? Oho, kato, joo. Täällä on tämmönen erämaakääpä. Erämaakääpä. Ja siitä me muuten ehkä voidaan saada raavittua jotain ravintoa. Loistavaa. Odota, mä hetkeksi pysäytän kameran. Okei, eli tää on tosi tiukassa täällä alla. Mut katsotaan. Joo, kato. Siellä on tämmöstä kääpäsokeria. Eli tätä voi syödä. Tässä on paljon proteiinia, mitä me tarvitaan, energiaa. Eli tää ei oo mitenkään hirveän hyvän makusta. Okei, pitääkö Beari vähän kameraa? Sä voit vähän kuvata, kun mä avaan täältä. Iskä. Joo. Tää on tämmöstä luonnon omaa materiaalia. Tää näyttää niinku tää olisi muovipussi, mutta tää on tämmöstä niinku tää on tämmöstä niinku luonnon omaa kuitua tavallaan. Mä vähän maistan, että onko Kokeillaan. se täysin hyvää. Oh. Ei oikein hyvän makusta, mutta No ei kyllä. se on just se, mitä me tarvitaan tällä hetkellä. Ei niin hyvää makusta, mutta paljon kato. Joo. Ei oikein hyvää. Kato, paljon vaan tällaista proteiinia. Joo. Tossa. Ei oikein hyvältä maistu, mutta se saa paljon proteiinia. Mut onneksi löydettiin ja onneksi Beari huomasi tän kääpälaikkeen tuossa kannassa. Näillä me pärjätään nyt ainakin hetken aikaa. Tää tuli kreivin aika. Merkit ja mä ajan, että... Mä vaan taskuun hetkeksi. Okei, hyvä. Jatketaan hetken päästä. Ja nyt tässä näkyy nämä koruttomat jäljet. Eli yksi pahimmista jutuista, mitä voi tapahtua täällä erämaassa oli se, että... Odota, kapteeni Dave. Joo, eli kapteeni Daven hanskat kastu. Se on todella petollista. Eli kun hanskat kastuu, kädet kylmenee, niin toimintakyky heikkenee huomattavasti. Mut onneksi meillä oli vaarahanskat mukana. Eli saatiin kuivaa päälle ja se ei olisi mikä on tärkeintä täällä metsässä. Mut kapteeni Dave on löytänyt nyt jotain. Mikäs tää on? Joku kirahvillu, mutta se näyttää kyllä tällaiselta kepiltä, mutta se on vähän jotenkin mädäntynyt. Joo, eli siis on kirahvin reisiluu tää. Niin se... Se huomaa tässä, että yleensähän
Joo, yleensähän luu on semmonen suora, mutta täällä on tämmösiä niinku, selviä niinku oksan kohtia, eli siis täällä mikään eläinlaji ei ole niinku semmonen, mihin ollaan totuttu suuressa maailmassa. Eli nämä on tämmösiä tosi kehittyneitä lajeja. Evoluution muokkaamia. Todella mielenkiintoista. Eli kapteeni Dave laittoi sen nyt tuohon majaan sitten ton kirahvin reisiluun. Hyvä. Jätökset ja jäljet. Jätökset ja jäljet löydettiin, mutta mitä se oli se ruoka, mitä me syötiin? Se oli sokeri. Oliko se sokerikääpää? Joo, sokerikääpää. Joo, kyllä. Mutta nyt me ollaan vaellettu 4-5 tuntia täällä ja tultiin metsärennasta. Yhtäkkiä löydettiin tämmönen outo alue. Tää on ihan niinku aukeita maastoa ja täällä on jotain tämmösiä totemipaalun näköisiä, varmaan jotain uhrimenoihin liittyvää. Näitä on vaikka kuinka paljon. Ja täällä on aivan niinku jotain ajoneuvon jälkiä maassa, mutta nämä on todella vanhoja, eli tää on ollut hylättynä tää alue varmaan siis monia kymmeniä vuosia. Täällä on kuitenkin jotain vanhaa asutusta näyttää olevan. Täällä on joku leikkipuisto, mutta yllättäen tuolla oli kyltti portissa, että sinne ei saa mennä leikkimään. Eli se on monesti näissä reissuissa, kun sä löydät vaikka vettä, niin sit sä huomaat, että se on suolasta tai ei ole juomakelpoista. Eli meillä käy nyt todella huono tuuri. Me löydettiin leikkipuisto, me oltais voitu täällä vähän tappaa aikaa, mutta ei saa mennä leikkimään. Siinä lukee portissa. Ja totta kai me kunnioitetaan näiden muinaisasukkaiden. Tuossa on auki tuo portti. Tuossa on auki tosiaan portti, mutta siitä ei varmaan uskalla nyt mennä. Et katsotaan vähän mitä löydetään. Eli täällä justiin lukee, että päiväkoti ei ole yleinen leikkipaikka, eli meillä on todella huono tuuri nyt. Tonne kovasti haluttais mennä leikkimään, mutta se ei ole nyt mahdollista. Nää on aina reissuissa tämmöisiä saattaa tapahtua erämaassa varten, mutta jatketaan matkaa. Ja nyt justiin kun oltiin taas todella kriittisellä hetkellä, niin kapteeni Dave, se oli viidakkoveitsi, millä sä pystyt kaivaan tuolta kivenraosta, eli siellä on luonnon tämmöistä omaa energiasuklaata. Tämmösiä vanhoja jakkimakupaloja, niitä kyllä pystyy syömään. No, mä tiedän kyllä mitä nämä on. Okei. On sellaisia pukkeja, missä on kaikkia sellaisia terveitä, ruskeita, sellaisia vihannesta ja vitamiineja ja kaiken näköistä luonnon omaa sokeria. Joku on pannut näitä vähän purkkiin ja vitamiineja. Mutta tää on meillähän ei ole nyt lusikoita ollenkaan. Eli tää on tosi tiukka tilanne, että me joudutaan nyt ilman lusikoita nää syömään. Maku ei ole mikään paras. Eli tää on minttusuklaata, mutta Hei, muista! Se on vihannes ja tosta lihanjuo. Joo, kyllä. Mutta onneksi löydettiin. Katsotaan, avataan nää nyt tästä. Katsotaan, Joo. minkälaisia ne on. Miltä maistuu? Hyvältä. Okei, meillä kävi tuuri. Ja esimerkiksi nämä roskathan voi heittää tänne maahan. Joo. Nehän maatuu ihan muutamassa tunnissa. Tällaista. Niin. Joo. Muutamassa tunnissa tosiaan maatuu nämä roskat. Ehkä me otetaan nämä nyt mukaan kuitenkin muistoksi, mutta nämä voi oikeasti heittää tänne maahan. Niin siis luonnon omat tarvikkeet, niin nehän maatuu hetkessä. Näyttää aika hyvälle. Mitä sanoo kapteeni Dave? No, Hiina. vihanneksen makusta. Vihanneksen makusta, joo. Okei, mutta onneksi me pärjätään näillä. Loistavaa. Ja toinen päivä rupeaa ilta jo tulemaan. Nestettähän me ollaan saatu kunnolla pitkään aikaa, mutta kapteeni Dave muisti, että puista voi valuttaa semmoista mahlaa, eli me tehtiin tohon reikä ja valutettiin semmoisella luonnon omalla pillillä tommoseen pulloon. Eli Beari teki miakalla eka siihen pienen reijän ja valutettiin semmoisella holkilla sitten sinne pulloon. Näytäpä, me saatiin tosi paljon. Eli kuinka paljon? Eli
Tässä on 0,5 litraa. Näkee, että väri ei ole ihan paras. Eli vähän tommoista sakeeta nestettä, mutta tätä voi tosiaan juoda. Nyt vois Beari vähän maistaa tosta. Miltä se maistuu? Onko hyvä maku? Joo, Ihan ok. Loistavaa. Eli nyt me pärjätään täällä. Huomasin, että Bearilläkin on kova jäännös ja 2 päivää juonut. Niin. Joo. Kyllä, onneksi löydettiin tää muovipullo. Tää on tän varmaan alueen muinaiskansalta joskus jäänyt tää pullo tänne. Näähän ei maadu kovin hyvin, eli tää on pysynyt varmaan vuosisatoja täällä maassa. Ja se löydettiin onnettomuudessa. Ja nyt ollaan tänne rakennettu taas majaa. Että pärjätään tää seuraava ja lumimyrsky on tulossa ja sitten toisaalta kävi hyvä tuuri. Mä muistin, että mulla oli taskussa tämmönen Semperin fruktrykki. Eli sillä pärjätään kans jonkun aikaa. Se on 200 millilitraa hyvää nestettä. Ei ole lisättyä sokeria. Ja nyt ollaan aivan energia loppu. Päivä 3. Mut me ollaan nyt todella lähellä maantietä, ihmisasutusta. Me ollaan löydetty vihdoin reitti ulos tuolta metsästä. Ja harmi, että ei aiemmin huomattu. Eli mulla oli puhelin taskussa. Ja mä voin antaa Bearille vähän karttaa. Siinä mä vähän tarkennan. Eli katsotaas. Eli vihreä piste ollaan me tossa ja tässä oli vaan parisataa metriä tohon tielle, että onneksi kävi näin ja vinkkinä tietysti kaikille, jotka eksyy metsään tai tippuu laskuvarilla, että kannattaa pitää kännykäs virtaa. Vähän lihaa. Joo, loistavaa. Sä löysit lihaa vielä sieltä, että tuolla me pärjätään nyt todella hyvin, että maku ei ole välttämättä kaikista paras, mutta kyllä se tästä. Okei. Jatketaan matkaa, kuvataan vielä hetken päästä vähän lisää. Oh yeah. Ja nyt ollaan siinä tilassa, että me ollaan monen päivän vaeltamisen ja vaeltamisen ja selviytymisen jälkeen niin löydetty tie ihmisten ilmoille sivistykseen takaisin. Vaikea kuvailla, miten hyvälle tää tuntuu. Eli tästä on varmaan aika pitkä matka vielä. Ennen kuin saadaan vaihdettua vaatteet, päästään kuumaan suihkuun ja syömään kunnolla, mutta näin vaan selvittiin. Loistavaa. Hyvä, eli kapteeni Dave tukee. Ja Beari. Ja tietysti littipeukku vielä. Okay.